Se oli semmoinen korjausliike tällä kertaa. Eiköhän anneta nousumarkkinat taas jatkua. Tervetuloa taas Tradescopin pariin. Täällä Jukka ja Tuomas jälleen kerran taas keskustelee markkinoista ja siitä, että miten me kaikki yhdessä voitaisiin tehdä parempia tradeja. Tällä kertaa keskitytään taas ihan puhtaasti osakemarkkinoihin ja nyt varmaan tuli jinksattua tuossa ihan alkuintrossa se, että nousumarkkina saa taas jatkua. Onko se näyttääkö nyt siltä, että ollaan vihdoin kivuttu sen kaikkiin liukuvien keskiarvojen yläpuolelle, kolkutellaan edellisiä ATH-lukemia, niin nyt ehkä on vähän sellainen markkinoilla ainakin parempi tunnelma kuin sitten taas pari viikkoa sitten, kun oltiin siellä lähempänä 200 liukuvaa, plus oli aika paljon niitä punaisia isoja kynttilöitä siinä edellisinä päivinä. Kyllä voi sanoa, että oli pahan pomppu. Eli sieltä 2 viikon takaisilta maanantain pohjilta yli 10% tultu ylöspäin indeksitasolla. Ei tapahdu 2 viikossa normaalisti indeksitasolla. Ihan älyttömiä pomppuja. Niin kun mennään tuonne graafille katsomaan myöhemmin, niin nähdään Nvidia on pompannut yli 40% sieltä. 3 biljoonan yhtiö. Ei mitään järkeä noissa liikkeissä. Ei ihan niin kuin kuulu normaali markkinaliikkeeseen, että saadaan tämmöisiä näin vahvoja. Ensin niitä laskuja ja sen jälkeen V-muotoisia pomppuja. Eli tuli itselle ainakin yllätyksenä, että noin vahvasti ollaan noustu. SP500 prossan päässä kaikki aikojen huipuista taas ja näyttää melkein vääjäämättömältä, että sinne mennään. Oma näkemys kuitenkin pikkasen pessimistinen vielä tässä niin seuraavan parin kuukauden aikana siinä mielessä, että tämä syksy on yleensä vähän heikompaa aikaa. Pressanvaalit voi aiheuttaa jonkunlaista hermoilua tuolla markkinoilla. Eli en ole nyt niin kuin suoraan hyppäämässä tämän supervahvan nousun jälkeen kuitenkaan siihen niin kuin nousujunaan vielä, vaan ehkä pikkasen niin kuin varoittelen riskeistä, joita kuitenkin tuolla markkinoilla on, myös makron suhteen. Eli puhutaan näistä asioista tänään. Markkina on aika kaksijakoinen siinä mielessä, ja jos aloitetaan tuolta graafien puolelta ja katsotaan, mitä on tapahtunut. Kuten kuvasta näkyy, SP500 päivägraafit, ja meillä oli tuossa tuo surkea lasku, ja saatiin isoa, jykevää punaista kynttilää, ja tultiin tonttiin oikein kovaa ja rymisten, mutta kiimainen on ollut kyllä nousu senkin jälkeen, että nyt on ollut 8 nousupäivää, ja on ollut aika isoja vihreitä kynttilöitä kanssa suhteessa tuohon, jos katsoo vähän taaksepäin. Tuommoista vähän pienempää, sievempää kynttilää, ja nyt sitten ollaan kumminkin saatu rajujen laskujen jälkeen rajuja nousuja, niin eihän tämä nyt niin kuin sillä millään tapaa normaalia ole, että saadaan tämmöisiä ihan niin kuin täysin teräviä V-muotoisia liikkeitä. Että tässä kun zoomaillaan ulospäin, niin yleensä se on semmoista aaltoilevaa se liike, eikä tuommoista niin kuin sahalaitaa, mitä tässä nyt on viime päivinä tai viikkoina käynyt. Ehdottomasti. Ainakin näin voi sanoa, että kun ollaan kaikki aikojen huipuissa tai sen tuntumassa, niin silloin harvoin nähdään näin vahvoja nousuja. Eli käytännössä yleensä, jos saadaan tommosia näin vahvoja 10% pomppuja indekseissä, niin ollaan oltu niin kuin pidempään laskussa. Tehdään poikkeuksellisen vahvaa laskua ja silloin saadaan pomppaa vaikka siitä 20% laskusta se 10% aika nopeassa ajassa, mutta todella harvoin näin lähellä kaikkien aikojen huippuja tehdään näin vahvoja liikkeitä. Et jos miettii sitä, että miten vahva tämä nousuliike on ollut vaikka tuolta viime syksyn pohjista, tuolta viime lokakuulta, niin katsoo kulmakerrointa, mikä tässä on viimeisen 2 viikon aikana ollut, niin tämähän on ollut vielä niin kuin ihan erinäköinen tämä kulmakerroin. Et siinä mielessä niin kuin tässä niin kuin supervahvassa nousussa, niin tämä on niin kuin poikkeuksellisen kova tuo kulmakerroin. Sekin hieman pelottaa, että tietenkään kovin pitkään tuo ei voi tuossa kulmakertoimessa mennä ylöspäin. Ja se, mitä itse ajattelen tosiaankin just sen takia, että ei välttämättä olla niin kuin heti ampumassa tuonne 6000 SP500 puolella kuitenkaan, että välillä näissä niin kuin huipuissa ja hengähdyspaikoissa niin nähdään tämmöistä vahvaa liikettä ylöspäin ja alaspäin. Eli ikään kuin sen jälkeen, kun meillä on tämä vahva nousu tässä taustalla, niin sen jälkeen muodostaa jonkunlainen niin kuin range tänne niin kuin yläosaan, ja silloin voidaan nähdä niin kuin aika tämmöistä niin kuin tempoilevaa liikettä, että se ikään kuin kertoo siitä, että markkina ei ihan tiedä, että mihin suuntaan se menisi, kun nähdään niin vahvaa liikettä ylös sekä alaspäin. Että sekin on yksi semmoinen niin kuin mahdollisuus, että se kertoo just siitä, että markkina on pikkasen niin kuin epävarma suunnasta. Niin kuin tiedetään, mitä puhuttiin silloin 2 viikkoa sitten, tai mitä mediassakin puhuttiin silloin 2 viikkoa sitten, että apua, että nyt mennäänkin yhtäkkiä taantumaan. No okei, nyt taas niin 2 viikkoa myöhemmin, niin markkina on kaikki aikojen huipuissa, ja ne taantuma varoittelijat on ehkä niin kuin hiljentynyt, ja silloin kun vaadittiin hätäkoron laskua Fediltä, ja silloin ei riittänyt se normaali 25 beisarin koronlasku, vaan puhuttiin, että pitäisi olla semmoista niin kuin prosentin luokkaa tai ainakin 0,75% niin semmoisesta ei puhuta enää ollenkaan. Että mietitään, että laskeeko Fedi mahdollisesti syyskuussa se 25 beisaria alaspäin ohjauskorkoja.
No mitä tuolla pohjalla kävi, että kun ensin oli maailmanlopun meininki ja nyt ollaankin taas sitten hurmoksessa ja ollaan tultu lähelle ATH-lukemia, niin käytännössä se tarkoittaa sitä, että ostajille markkina on maistunut ja markkina on ostettu mielellään, niin mitä tuolla pohjalla on käynyt? Minkä takia se mentaliteetti onkin muuttunut ihan sellainen napilailla tuossa pari viikkoa sitten? No ehkä niin kuin ensimmäisenä hyvä huomioida se, että me ollaan oltu nyt pidemmän aikaa, kohta 2 vuotta nousumarkkinassa. Eli nousumarkkinassa nyt yleensä dipit on hyviä ostopaikkoja. Ja yleensä silloin, kun nähdään niin kuin laaja-alaisempaa, isompaa tai nopeampaa laskua, niin vaaditaan niin kuin useita eri katalyyttejä. No me ollaan viime jaksossa käyty läpi sitä, että mitkä ne katalyytit oli. Ja myös viime jaksossa todettiin se, että ikään kuin puolet niistä katalyyteistä, ne oli jo niin kuin tussahtanut ja ne oli ikään kuin käytetty ne mehut niistä. Ja osittain se on kääntynyt jo niin kuin toiseen suuntaan. Ja nyt nähdään jo käytössä niin kuin datasta, että se carry trade, joka oli ehkä kiihdyttämässä laskua sen takia, että se niin kuin loi myyntipainetta, niin nyt sitä carry tradea on taas otettu takaisin päälle. Että ehkä se toimi niin kuin myös vinkkinä joillekin markkinatoimijoille, jotka ei ollut vielä lainannut Japanin jeneissä sitä halpaa rahaa ja laittanut sitä markkinoille, niin hei hetkinen, nyt kun markkina on dipannut näin paljon, niin pitäisikö ottaa vähän sitä halpaa lainarahaa ja ostaa niiltä, jotka on pakotettuja myymään. Ja nyt sitä carry tradea on taas otettu niin kuin lisää päälle ja sitä kautta se on ollut ehkä yksi katalyytti, joka on taas ruokkinut nousuun. Ja toki niin kuin, jos niin kuin sanoin alkuun, niin ollaan nousumarkkinassa, että silloin vaaditaan aika paljon sen eteen. Asioiden pitää oikeasti alkaa mennä huonosti, talouden pitää olla oikeasti menossa taantumaan, yrityksen tuloksien pitää oikeasti alkaa pettämään tai jopa laskemaan, että osakekurssit laskee. Että se on niin kuin aika iso pyörä, mikä pitää saada pyörähtämään ja niin kuin päälle, jotta semmoista niin kuin isompaa laskua osakkeissa yleensä nähdään. Että oli kuitenkin 10% SP500 puolella, 17% Nasdaqin puolella, eli sen niin kuin lähelle semmoista niin kuin karhumarkkina-territorioa mennään kuitenkin sen lähelle 20%. Että noin isoja laskuja harvemmin nähdään, jollei oikeasti ala niin kuin tapahtumaan huonoja asioita taloudessa. Ja se onkin nyt se iso kysymysmerkki, että alkaako. Että hetken aikaa niin kuin kaikki alkoi pelkäämään sitä, että nyt mennään väärään suuntaan, mutta ollaan saatu nyt viimeisen pari viikon aikana kuitenkin taas ihan hyvää talousdataa. Eli niin kuin osa indikaattoreista ja mittareista osoittaa toiseen suuntaan, osa toiseen suuntaan, ja nyt niin kuin markkinatoimijat yrittää päätellä, että kumpi niistä on oikeassa. Sä sanoit, että sä et vielä ihan täysin ainakaan longiksi aio heittäytyä tässä, mutta jos katsotaan SP500 viikkograafien kautta, niin siellä on tuohon 20 liukuvalle tullut aika pitkähäntäinen kynttilä, ja se nyt siitä ostopaineesta kertoo, ja kyllähän se nyt niin kuin periaatteessa nähtiin jo tuossa päivägraafillakin, että raju pomppu, mutta aika näppärään kohtaan se tuolla viikkograafilla tuli, ja sen jälkeen vielä jykevä toinen vihreä kynttilä siihen perään, niin eikö se aika lailla validoi sen, että nousu tuppaa jatkuu aina tämmöisen liikkeen jälkeen? No toi on oikeastaan aika oppikirjamainen ostopaineesta kertova kynttilä, eli käytännössä niin kuin täysin oikeaan paikkaan, ja tuohon 20-50 väliin jää toi häntä, ja closetaan vielä itse tuon 20 yläpuolelle, eli käytännössä niin kuin isompi timeframe taas niin kuin tässä selkeästi dominoi, eli vaikka päivägraafeilla se alkoi näyttää jo teknisesti heikommalta, niin täällä isot timeframeet kuitenkin nousumarkkinassa löytyy aina sitä tukea paljon pidempään vielä, ja se on sitten taas yksi syy, minkä takia niitä pomppuja saadaan. Että sitten taas mennään tuonne Nasdaqin puolelle, niin siellä toki viikkograafillakin vähän samantyyppinen kynttilä, mutta se tulee paljon matalammalla ja tulee osumaan tähän nousevaan 50, mutta täällä taas niin kuin päivägraafillakin oli taas kosketus tuohon 200 liukuvaa, eli se aika niin kuin näppärästi pysäytetään markkinan laskun toi nouseva 200, eli se niin kuin näistä liukuvista keskiarvoista on aina se tärkein toi 200, ja silloin kun ei olla osuttu siihen käytännössä yli vuoteen, niin silloin ne on niin kuin parhaita paikkoja varmaan ottaa nyt longitradeja. Eli siitä oli niin kuin odotettavissa vähintään niin kuin tekninen pomppu, mutta onhan tämäkin pomppu, mikä täällä ollaan saatu prosentuaalisesti, kun tämä oli isompi tämä lasku, niin selkeästi isompi, eli lähentelee 15% toi pomppu, mikä siellä ollaan nähty. Ja ehkä huomioon kuitenkin se, että kun SP500 oli niin kuin tosi lähellä todellisia huippuja, niin nämä muut indeksit ei ole kuitenkaan pompannut ihan niin vahvasti. Eli Nasdaqissakin on aika matka vielä tuonne edelliseen huippuun. Sama tilanne tuo Russellin puolella, joka ehkä näyttää teknisesti pikkasen vielä heikommalta kuin toi Nasdaq. Eli käytännössä vaikka SP kertoo ehkä pikkasen eri tarinaa tällä hetkellä verrattuna noihin muihin indekseihin, että markkina ei ehkä kokonaisuutena ole ihan niin vahva kuin pelkästään sitä indeksiä katsomalla voisi ajatella. Ja sekin ehkä pikkasen tukee sitä
sitä niin kuin tarinaa, että markkina ei olisi nyt niin kuin jatkamassa niin kuin supervahvaa nousua, vaan täällä voidaan nähdä jonkunlaista niin kuin sivuttaisliikettä ennemminkin ja myös niitä laskevia kursseja tässä seuraavan vähän yli kuukauden aikana. Tässä on kumminkin kaikki nämä indeksit, mitä nyt katsottiin, 3 kappaletta, niin kaikki on kumminkin nyt liukuvien keskiarvojen päällä ja siinä mielessä ollaan niin kuin nousutrendissä, niin eikö tämä kumminkin ole ihan hyvä, että laaja-alaisesti nähdään tämän tyyppistä vahvuutta, eikä niin, että sanotaan vaikka, että SP500 olisi ollut hirveän vahva ja sitten vaikka Russell olisi ollut tosi huono, vaan että nähdään se niin kuin tavallaan kautta linjan, että ollaan saatu kunnon pomppu aikaiseksi. Joo, ehdottomasti. Kyllä on muuttunut toi kuva teknisestikin hyvinkin paljon just sen takia, että kaikki indeksit on noussut noiden liukuvien keskiarvojen päälle. Nasdaq kaikista viimeisenä ton 50 päälle tuossa käytännössä eilen. Ja sen takia nämä on kyllä niin kuin selkeästi vahvoja, mutta sen takia, että tässä taustalla on nyt niin kuin kuitenkin tehty vähän niin kuin tämmöistä teknistä damagea tälle nousutrendille, eli ollaan tultu näiden 2 nopeamman liukuvan keskiarvon alapuolelle, niin se ehkä niin kuin avaa kuitenkin oven sille, että voidaan nähdä sitä sivuttaisliikettä tässä, että mennään niin kuin useamman kerran läpi näistä nopeista liukuvista, eikä suoraan palata ainakaan välttämättä siihen pidempikestoiseen nousutrendiin, mikä käytännössä alkoi silloin niin kuin sieltä syksyn pohjalta, että sitten kun päästiin tänne liukuvien keskiarvojen päälle, niin sitä ei oikeastaan niin kuin palattu ollenkaan niiden alapuolelle, kunnes sitten saatiin tämä yksi pieni korjaus tuossa keväällä, ja sen jälkeen tämä nousutrendi jatkuu taas aika pitkän aikaa tässä. Niin kuin kaikki hyvin tietää, niin näitä ainakin SP500 ja Nasdaq 100 vie aika lailla nämä isot yhtiöt, ja sanoit tuossa just Nvidia, joka oli heilahtanut miljardiluokan lailla, ja miltä se graafi nyt tällä hetkellä näyttää? No käytännössä, niin kuin kaikki tietää, niin tämä on ollut niin super mega vahvassa nousussa, että tietenkin käytännössä tämä on niin kuin teknisesti suhteellisen vahvan näköinen, mutta osittain voisi ajatella, niin kuin, että on jopa ylimitoitettukin toi nousu tuolta vuoden alusta, eli vuoden alustahan ollaan tultu 170% ylöspäin kevyesti, ja huidellaan tosiaankin yli 3 biljoonan markkina-arvosta tällä hetkellä, eli eilen Nvidia ohitti taas Microsoftin, siellä on Apple enää kaikesta arvokkaimpana tällä hetkellä, ja siihenkään ei ole ihan hirveän pitkä matka. Että Nvidiassa tekisi mieli piirtää tämmöinen trendilinja, katsotaan, onko tällä mitään merkitystä tuolla markkinalla, mutta käytännössä näiden edellisen kahden huipun väli, eli käytännössä tultiin eilen pikkasen sen yli jo, mutta niin pitkään ennen kuin closetaan selkeästi tämän edellisen huipun, eli tuon 136 ja tämän 140 huipun yläpuolelle, niin tässä voisi olla niin kuin matalamman huipun paikka kuitenkin vielä Nvidialla, eli koko markkinaa ajatellen, ja sitä sentimenttiä ajatellen tämän AI-pöhinän ympärillä on tärkeää tuo Nvidian tulos, joka tulee viikon päästä keskiviikkona. Eli tuossa kuunihan viimeisinä päivinä, ja se voi sitten olla jonkunlainen triggeri markkinalle joko ylös tai alaspäin. Että nämä on aina kysymysmerkkejä, nuo osavuosikatsaukset. Joskus niissä painottuu se reaktio siihen, että mitä raportoidaan, eli taaksepäin, tai se mitä kommentoidaan eteenpäin. No se, mitä raportoidaan taaksepäin Nvidian tapauksessa, on varmasti erittäin hyvä, ja kun tehdään tuommoista niin kuin noin kovaa vauhtia kasvavaa tulosta, niin on ihan turha kaidata sitä niin kuin liian korkealle, jolloin se on niin kuin helppo ylittää se guidance. Eli käytännössä se perustuu ennemminkin siihen, että mitä Nvidia sanoo sitten tulevaisuudesta. Se on se niin kuin tärkeämpi sen kurssireaktion kannalta, koska se on melko varmaa, että se annettu guidance tullaan kyllä ylittämään tuon kakkoskvartaalin osalta. Mutta omaan silmään tuo Nvidian kurssi, joka on noussut tosiaankin yli 40% nyt 2 viikon takaa, niin on niin kuin aika venytetty ylöspäin tällä hetkellä. Samaan aikaan myös niin kuin itse niin kuin en täysin osta niitä kaikkia fundamentteja myöskään tuossa. Puhutaan kuitenkin eteenpäin katsovasta P/stä yli 40, yli 3 biljoonan yhtiössä, niin käytännössä tarkoittaa sitä, että lunastaakseen tämän nykyarvostuksensa, niin Nvidian on kasvatettava tulostaan kovempaa kuin mikään yhtiö historiassa on koskaan kasvattanut, koska puhutaan tosiaankin absoluuttisesti niin suurista summista. Se ei tietenkään tarkoita sitä, että näin ei voi tapahtua, mutta kun tiedetään jo, että se tulos on noussut superkorkealle tasolle, kun puhutaan vielä siitä niin kuin eteenpäin katsovasta P:stä, niin se katsoo vielä sen 12 kuukautta tulosennustetta eteenpäin. Ja sitten niin kuin siltä tasolta pitää sitä yli 40 P:tä lähteä niin kuin pureskelemaan alaspäin se tuloskasvun kautta, niin se näyttää
kyllä jokseenkin haastavalta. Että itse en usko, että ne marginaalit tulee pitämään tässä niin kuin pidemmässä juoksussa, kun puhutaan 3 vuodesta, 5 vuodesta. Pikkuhiljaa alkaa tulee muitakin kilpailijoita ja muutenkin toi investointitahti Nvidian tuotteisiin, niin jos katsoo noiden isojen yhtiöiden, jotka muodostaa suurimman osan Nvidian liikevaihdosta, niin ne kommentoi lähes yhtä ääneen, että ne tällä hetkellä yliinvestoi noihin chippeihin. Ja mitä se tarkoittaa, jos yhtiö yliinvestoi chippeihin, niin se tarkoittaa sitä, että ne ei ehkä tule kasvattamaan sitä omaa yliinvestointitasoaan kuitenkaan samassa tahdissa seuraavien vuosien aikana, kuin mitä ehkä markkina hinnoittelee. Tuossa on niin kuin monenlaisia riskejä tuohon Nvidian suhteen. Että se toinen puoli, millä Nvidia voi tehdä jatkossa tulosta, on sitten ikään kuin se tekoälyn käyttö, eli se niin sanottu inference, eli se laskentateho, mitä käytetään sitten niiden tekoälysovellusten käytön mukaan, niin se on se toinen puoli, mitä on aika vaikea tällä hetkellä edes ymmärtää, kun me ei edes tiedetä, että minkälaisia ne tulee ne tekoälysovellutukset tai mallit olemaan ja kuinka paljon nyt käytetään. Mutta historiallisesti nämä puolijohdeyhtiöt on ollut jonkun verran syklisiä. Uskon, että jossain vaiheessa se syklisyys tulee näkymään jollain tavalla tuossa Nvidiankin kasvutahdissa, tulee se näkymään sitä kautta, että se hieman jopa joissain kvartaaleissa laskee se liikevaihto tai tulos, tai sitten se kasvutahti vaan hidastuu, mutta mä en usko siihen, että se pystyy takomaan tässä seuraavat 5 vuotta sitä kasvutahtia, kuin mitä tällä hetkellä tuohon kurssiin hinnoitellaan. Toki nyt kun ollaan selkeästi niin kuin jonkunnäköisessä tekoälyhypessä, niin ne hypen kaikista suurimmat hyötyjät, johon Nvidia selkeästi kuuluu, niin niitähän niin kuin hypetilanteisiin osakkeet saatetaan arvottaa millä tavalla tahansa. Tällä hetkellä tuo Nvidian arvostus näyttää kireältä ja niin kuin näyttää jokseenkin yliarvostetulta, mutta se näyttää vielä siltä, että se olisi niin kuin tähtitieteellisesti arvostettu, niin kuin välillä hypeissä nämä osakkeet on. Eli se tarkoittaa sitä, että toki osake voi jatkaa nousuaan ja se yliarvostus voi vielä kasvaa, ja jos niin kuin mennään semmoiseen tilanteeseen markkinalla, että todella mennään kuplatyyppiseen tilanteeseen. Eli käytännössä, mitä mä nyt tästä puheenvuorosta tavallaan nyhdin irti, on se, että pitää joka tapauksessa seurata nyt näitä isoja tekkifirmoja hyvässä ja pahassa. Sieltä voi tulla huonoja tuloksia välillä, mikä sitten vaikuttaa sitten taas koko markkinasenttimenttiin, koska niillä on niin iso paino indeksissä, niin se totta kai sitten vaikuttaa siihen indeksin liikkeeseen, mikä taas sitten vaikuttaa kaikkeen. Eli oli sitten hyviä tai huonoja tuloksia tiedossa, niin tekkiyhtiöt kannattaisi olla suurennuslasi alla. Kyllä, että kaikista isoimpia yhtiöitä kun katsoo, niin siellä mediaani P pyörii jossain 35 paikalla. Se vaatii sitä, että ne tekee aivan tuhotonta tuloskasvua jatkossa. Ja sitten kun sitä katsoo niin kuin koko ryhmänä ja miettii sitä absoluuttista euro- tai dollarimäärää, miten sen liikevaihdon pitää kasvaa, miten sen tuloksen pitää kasvaa, niin hieman herää kysymysmerkkiä siitä, että voiko tämä ryhmä kokonaisuutena absoluuttisesti kasvattaa todella noita lukuja niin kovaa tahtia, kun tällä hetkellä markkina hinnoittelee. Niin kuin tosi puitiin aikaisemmin, niin eihän nämä tämän tyyppiset liikkeet ylös-alas ole hirveän normaaleja. Normaalisti se on semmoista väsytystaistelua sitten härkien ja karhujen välillä, että lähdetään sellainen pikkuhiljaa kääntyy laskuun tai sitten lähdetään pikkuhiljaa nousuun. Mutta nyt kun ollaan saatu tämmöinen näinkin terävä ja äkäinen liike, niin markkinahan ei selkeästi tiedä, että mihin se haluaisi oikein mennä. Että siinä on semmoinen niin kuin jatkuva kädenvääntö puolelta toiselle ja niin kuin Pekkakin tässä hyvin summaa, niin markkina on aika kaksijakoinen tällä hetkellä. Juuri näin. Mä ajattelin, että ei käydä läpi tätä niin kuin kohta kohdalta, se voin tuosta halutessaan lukea. Siinä on hyvä summeraus siitä, että mitä härät näkee tällä hetkellä, mitä karhut näkee tällä hetkellä. Et mennään vaan näihin niin kuin viimeisimpiin tilastoihin ja niin kuin mietitään niiden kannalta, että minkälaisia merkkejä me nähdään sieltä. Me nähdään positiivisia, me nähdään negatiivisia, mutta lähdetään rullaamaan tästä niin kuin tätä viimeisintä dataa, mitä me ollaan saatu. Eli viime viikolla me saatiin inflaatiodataa, markkina tykkäsi siitä, markkina jatko liikettää ylöspäin. Eli käytännössä se, mitä raportoitiin, oli kuukausitason inflaatio 0,2%. No, jos katsoo vielä pikkasen niin kuin lisää desimaaleja, koska se mun mielestä raportoidaan liian laveasti, koska noin niin pieniä noin kuukausitason muutokset, niin pitää mennä vähän niin kuin desimaaleissa eteenpäin, niin se todellinen raportoitu luku oli 0,155. Eli niin kuin se on aika lähellä sitä ollut se raportoitu 0,1, joka oli niin kuin vielä enemmän markkinan mieleen, että se ei ollut siellä niin kuin yli 0,2, vaan se oli niin kuin melkein lähempänä ja 0,1. Ja se, mikä on taas mielenkiintoista, että me nähtiin niin kuin 1 kuukausi välissä
kun toi shelter asumiskustannusinflaatio tai vuokrainflaatio, kun se alkoi jo helpottamaan. No nyt se oli taas kuukausitasolla niin kuin siellä 0,4%, missä se on ollut niin kuin pidempään. Mitä se tarkoittaa, koska se on kaikista suurin erä tuolla inflaatioraportissa on yli 1/3, niin käytännössä pelkästään se asumiskustannusinflaatio tuosta 0,155 oli 0,135. Eli melkein koko luku taas sitä pelkkää asumiskustannusinflaatiota, kaikki muut erät käytännössä niin kuin nollissa. Eli täysin sama tarina kuin aina aikaisemminkin, yli vuoden ajan tässä jo, eli käytännössä ollaan oltu 15 kuukautta ilman shelteriä 2% tai alle 2% tasolla, mikä on se Fedin targetti. Eli tosiaankin toi viimeisin CPI ilman shelteriä oli 1,73 vuositasolla, eli oikein mukava lukema Fedin kannalta. Ja se, mikä on vielä oikeastaan tärkeämpää näistä kuukausitason on se, mitä me nähdään tuossa niin kuin taustalla viimeisimpinä lukuina. Eli ne on seuraavat luvut, 0,5 ja 0,4, jotka tipahtaa pois, kun saadaan seuraavat 2 inflaatioraporttia, mikä tarkoittaa sitä, että kun meillä on noin vahvat vertailukaudet taustalla, ja jos inflaatio jatkaa tällä normaalilla 0,1-0,2 tahdilla, niin se tulee romahtamaan se vuositason inflaatio seuraavan 2 raportin aikana aika selkeästi. Eli toi vuositason luku oli tosiaan toi 2,9, kun katsotaan tätä punaista viivaa, ja niin kuin tässä on yksi aika hyvän näköinen arvio siitä, että mihin se saattaa tipahtaa jo seuraavan 2 kuukauden raportin aikana. Eli luultavasti ollaan aika lähellä 2,5 tuon seuraavan inflaatioraportin jälkeen, ja sitten kun saadaan sitä seuraava vielä, niin tiputtaan jo aika lähelle 2. Nyt riippuu siitä, että kumpaan suuntaan inflaatioyllätykset tulee olemaan, onko se ylöspäin, alaspäin, saattaa pikkasen niin kuin heitellä jompaan kumpaan suuntaan noista, mutta mitä todennäköisemmin seuraavan 2 kuukauden aikana raportoidaan myös tuossa CPI-luvussa jo alle 2,5% tasoja, eli sitten ollaan niin kuin hyvin lähellä sitä 2 jo. Ja koska se PC-inflaatio, missä tuo asumiskustannus on pienemmällä painolla, niin siellä on myös vahvempia vertailulukuja tulossa, niin sielläkin seuraavan 3 raportin aikana mennään jo aika lähelle 2% tasoa. Siellähän toi PCE-raportti tulee aina myöhemmin kuin toi CPI, se saadaan itse asiassa ensi viikolla, eli jos kuun lopussa, ja se on ton saman kuukauden raportti kuin mikä me ollaan tuossa CPIstä saatu jo. No varmaan omalta osaltaan tämä inflaatioluku on semmoinen, mikä sitten markkina on miellyttänyt, että kun ollaan nyt tultu niin rajusti se 8 päivää ylös tässä, ja jos nämä luvut tuli viime viikolla, niin markkina on tavallaan lukenut samalla tavalla rivien välistä tämän saman tiedon, minkä sä jaat tässä nyt kaikille kansalle, eli ei inflaatio ole enää varsinaisesti mikään ongelma, ja koko ajan ollaan menossa parempaan suuntaan. Joo, markkina kokonaisuudessaan on kyllä nähnyt se pitkän aikaa sitten, että inflaatio ei ole ongelma. Ja jos mietitään, niin kuin millä tasolla tuo vuositason inflaatio on ollut, niin mä otin tähän tämän viimeisen 10 vuoden datan. Ja tässä nähdään oikeastaan, jos katsotaan vaikka tuonne vuoteen 2017, 2018, niin silloinhan ollaan oltu tämmöisissä samantyyppisissä luvuissa, missä jo nyt ollaan. Eli tuolla on 2,7% inflaatiota, jopa 2,9% vuosi-inflaatio tuolla 2018. Eli nyt ollaan niin samoilla tasoilla. Kuten äsken käytiin läpi, niin seuraavan 2 kuukauden aikana tullaan tuohon niin kuin todennäköisesti alle 2,5%, niin se on niin kuin täysin normaali taso jo niin kuin historiallisestikin, ja täytyy muistaa, että 17-18 vuosina me oltiin 0 korkoajassa, ja korot on tällä hetkellä 5. Eli käytännössä niin kuin se korkotaso ei missään nimessä pitäisi olla näin korkealla enää tässä vaiheessa, kun se inflaatio on helpottanut jo pidemmän aikaa, ja nyt tulee täysin selkeästi alaspäin. Myös sen niin kuin virallisen luvun kautta, joka sisältää sen shelterin, joka ei kerro mitään sitä edellisen 12 kuukauden vuokrakehityksestä. Eli ne nollakorotkaan silloin 17-18 vuosina kiihdyttänyt sitä inflaatiota, ja nyt tarvittaisiin ehdottomasti, tai oltaisiin jo pidemmän aikaa tarvittu niin kuin hieman matalampaa, hieman vähemmän kiristävää korkopolitiikkaa Fediltä, koska tosiaankin se on niin kuin tosi lähellä ja nyt tarpeettomasti työnnetään talous taantumaan. Onko tässä nyt noussut jotain uutta, mikä puoltaisi sitten myös tätä taantumaa? Joo, eli jälleen ollaan saatu uusia merkkejä ja uutta dataa, joka periaatteessa kertoo siitä, että yleensä kun tämmöiselle tasolle valahdetaan, niin ollaan oltu taantumassa tai ollaan hyvinkin lähellä oltu menossa taantumaan. Eli puhutaan joko asuntoaloituksista tai rakenteilla olevista asunnoista. Ja tuossa tosiaankin kertoo toi sininen viiva sen, että missä ollaan suhteessa vuoden takaiseen nähden. Eli nyt ollaan valahdettu tuonne -12%,
Ja aikaisemmin, kun ollaan niin kuin näin vahvassa laskussa oltu ensinnäkin ja menty noin vahvasti negatiivisen puolelle, niin ollaan oltu taantuman tyyppisessä tilanteessa. Eli noin harmaat alueet kertoo aina siitä, että milloin taloudessa on taantuma ja yleensä näillä tasoilla semmoiseen ollaan ajauduttu. Eli tämä asuntopuolikin on yksi, joka tietenkin on niin kuin aika korkoherkkä, mutta tässäkin huomaa sen, että kuinka pitkä se saattaa olla se korkojen noston vaikutus, kunnes se alkaa todella puremaan sinne. Ja pikkuhiljaa se on nähty tälläkin puolella ja se heikkous niin kuin vahvistuu koko ajan. Täytyy muistaa se, että vaikka me ollaan puhuttu jo pitkään koron laskuista, me ollaan odotettu niitä pitkään, ne korot on edelleenkin siellä niin kuin tapissa ja maksimitasolla. Ja siinäkin on se sama viive, joka toimii myös niin kuin korkojen noston suhteen, että me ei nähty heti niin kuin niitä vaikutuksia, mutta ei me myöskään nähdä niitä heti vaikutuksia silloin, kun lähdetään laskemaan. Eli sen takia me ei haluttaisi olla tilanteessa, missä me nähdään nyt jo niin kuin taaksepäin katsovasta datasta, että meillä alkaa menemään koko ajan huonommin, ja edelleenkin me pidetään niitä korkoja siellä maksimitasoilla. Koska toki, kun katsotaan näitä asuntorakentamisen aloituksia, tai rakenteella olevia asuntoja. Totta kai se vaikuttaa niin kuin pitkälle talouteen monen asiaan, esimerkiksi työttömyyteen. Tässä näkyy aika hyvin tuo korrelaatio tuon rakentamisen työllisyyden kanssa ja tuon edellisen tilaston kanssa, mikä me nähdään tuossa tuolla tummemmalla sävyllä. Eli vielä tuo vaaleampi sävy, eli tuo työntekijöiden määrä ei ole kääntynyt laskuun, mutta niin kuin nähdään historiasta, niin näillä on hyvinkin vahva korrelaatio tietenkin keskenään. Eli tässä on taas uusi syy pelätä sitä niin kuin työllisyystilastojen heikkenemisen jatkumista sen takia, että niitä uusia rakentamisaloituksia ei taloudesta löydy. Ja sitten nämä kaksi asiaa niin kuin yhdessä, eli työttömyystilastot ja nämä rakennustilastot, niin nämä aika usein ennakoi aika hyvin näitä taantumia. Eli jos katsoo sitä, mitä me ollaan viime jaksoissa puhuttu, eli se, että työttömyysaste on korkeammalla vuoden takaiseen nähden, ja se, mitä me äsken katsottiin, että nämä asuntoaloitukset on laskenut vuoden takaiseen nähden, niin silloin kun nämä molemmat ehdot täyttyy, me nähdään tämä periaatteessa tässä niin kuin 0 ja 1 välillä, että se on joko niin kuin molemmat ehdot täyttyy, eli ollaan 1, tai sitten ne ei täyty, eli ollaan 0. Mutta silloin kun ne täyttyy, eli tuo sininen viiva pomppaa tuonne 1, niin nähdään niin kuin noilla harmailla merkatut taantumat, jotka ajoittuu aika hyvin yksi yhteen. Eli tässä on niin kuin kaksi niin kuin selkeitä taantuman merkkiä, kun nämä molemmat datat näyttää yhtä aikaa vuositasolla laskua. No voiko olla, että kun tuo koronapandemia oli niin sähäkkä shokki ja sitten taas talous on vähän sellainen niin kuin hidas pyörimään mihinkään suuntaan, niin nyt sitten kun nähdään tässä graafissa tämä koronataantuma ja sitten tämä nykyinen pomppu tuossa sinisellä viivalla, niin onko se vaan tullut vaan vähän sellainen jälkijättö, että ei, meillä olikin täällä tällainen näin, että nyt me tultiin vähän jäljessä vaan näiden kaikkien juttujen suhteen, koska tämä oli niin äkäinen, me ei ehitty tavallaan reagoida kaiken suhteen täällä työttömyydessä ja kaikessa muussa, että noi tavallaan olisi vähän niin kuin se pari, kun täällä on aina tämä harmaa alue, sininen pomppu, niin täällä on kaikille periaatteessa jonkinnäköinen pari, niin nyt sitten koronapandemia ja tämä nykyinen pomppu olisikin pari, ja me ei saataisikaan taantumaan nyt tällä kertaa. Sanoisin, että hieman epätodennäköistä, ja tässä on kuitenkin jo aika pitkä ero, eli käytännössä tässä alkaa siitä koronan alusta, ole 4,5 vuotta jo, niin en usko, että tämä näin jälkijättöisesti tulee tuonne niin kuin talouden heikkouden kautta. Ja ehkä tässä on niin kuin huomiona se, että usein tämä indikaattori antaa indikaation sitä tulevasta taantumasta jo ennen sen taantuman alkua. Et jos katsoo näitä, että eka yleensä tulee tuo sininen viiva ja sen jälkeen mennään tuolle harmaalle alueelle, eli taantumaan. Eli käytännössä tässä just katsotaan sitä, kun vuosimuutosta siinä työttömyysasteen nousussa, asuntoaloitusten laskussa, niin ne on yleensä tämmöiset, jotka tapahtuu taloussyklissä parin vuoden aikana ja vasta niin kuin siinä vaiheessa saadaan se niin kuin ensisignaali siitä, että nyt alkaa niin kuin heikkenemään talous selkeästi ja sen jälkeen nähdään jonkunlainen taantuma. Et toki niin kuin jokaisen näistä tämän tyyppistä indikaattoreista niin mahtuu niitä vääriä signaaleita. Me nähdään yksi tässä taustalla, eli se osuu tuohon vuoteen 85 suurin piirtein, milloin me saadaan näistä kahdesta datapisteestä väärä signaali, eikä mennäkään taantumaan. Mutta muuten tämä on ollut aika niin kuin hyvä indikaattori siitä, että milloin sitä heikkoutta taloudessa on havaittavissa. Jos mä tässä salkkuni puolesta vähän pelkään ja haluan taistella vielä sitä taantumaa vastaan, että sitä ei tulisi, niin voiko olla, että nämä työttömyysluvut olisi taas vaan sitten raportoitu väärin ja sitten kun saadaan niitä korjauksia aina silloin tällöin, onko se kerran kuukautta ja sitten vuosittain vielä joku isompikin sorvaus johonkin suuntaan, niin siitä syystä tämä nyt olisi sitten vaan väärin, koska sitten täällä olisi ikään kuin väärät luvut siellä yhtälössä mukana.
Joo, tämä on aina ongelma, kun katsotaan näitä tilastoja, koska niitä päivitetään niin moneen kertaan myös jälkikäteen. Mutta usein nimenomaan silloin, kun ollaan menossa taantumaan, niin siinä vaiheessa, kun sinne ollaan menossa, niin ne datat ei vielä yleensä näytä ihan niin huonolta, koska yleensä niissä käännepisteissä ne erot on kaikista suurimpia nimenomaan siihen suuntaan, että raportoidaan liian hyvää dataa, vaikka se oikeasti niin kuin myöhemmin korjataan vielä heikommaksi. Ja nyt mulla on huonoja uutisia sulle sen suhteen, että kun puhutaan vaikka tästä työllisyysdatasta ja se, mitä me kuukausittain käydään läpi, kun viime kuussa saatiin noin vähän yli 100 000 työllistä lisää tuonne työmarkkinaan, sitä edellisessä kuukaudessa taisi olla joku 170 000, niin nyt kun joka kuukausi näitä yleensä korjataan johonkin suuntaan, mutta sitten kerran vuodessa tehdään tämmöinen isompi muutos, silloin katsotaan vähän sitä niin kuin koko mallia, se saattaa niin kuin, maahanmuutto muuttaa sitä johonkin suuntaan, koko väestön niin kuin data saattaa muuttaa sitä johonkin suuntaan, ja sitä korjataan yleensä silloin isommin. Ja nyt Goldman Sachs ainakin arvioi, että tällä viikolla julkaistu vasta vuosikorjauksessa, tämä vuosikorjaus luotujen työpaikkojen määrässä saattaa olla jopa 600 000 miljoona negatiivinen. Eli otettaisiin niistä niin kuin ihan hyvistä työllisyysluvuista viimeisen vuoden aikana jopa 1 miljoona pois. Se muuttaa sitä kuvaa ihan täysin käytännössä siitä, että mikä on työttömyysaste, kuinka paljon työpaikkoja ollaankin luotu. Toki tämä on vaan arvio Goldman Sachsilta. Se voi olla jopa toiseenkin suuntaan, jos on väärässä heidän arvion suhteen. Mutta se on mielenkiintoista nähdä, katsotaan ensi viikolla, että mikä se data tulee olemaan. Mutta tämä saattaa niin kuin muuttaa tätä työllisyyskuvaakin jonkun verran, tämä kerran vuodessa tehtävä iso päivitys sinne dataan. Sehän tarkoittaa käytännössä, että kaikki se, mitä me nyt ollaan sanotaan viimeisen puolen vuoden aikana katsottu työttömyyslukuun, niin nehän on ollut ihan höttöä, ei niillä tee mitään. No tämä on aina se ongelma virallisten tilastojen kanssa. Mutta katsotaan, mitä sieltä tulee. Et käytännössä niin kun makrosuhteet tuntuu vetävän niin kuin molempiin suuntiin. Että saadaan positiivista inflaatioa, saadaan negatiivista niin kuin asuntorakentamista, ehkä työttömyyspuoletkin tulee negatiivista. Viime viikolla saatiin positiivista kanssa tuolta niin kuin vähittäiskaupan puolelta, eli periaatteessa kuluttaja näyttikin olevan taas vähän paremmassa kunnossa, niin koko ajan niin kuin täysin eri suuntiin vetävää dataa käytännössä, ja markkinoita ainakin viimeisen 2 viikon aikana on niin kuin ennemmin huokassut helpotuksesta, kun data ei olekaan mennyt niin kuin huonompaan suuntaan, ainakaan tähän mennessä. Nyt katsotaan taas, että mitä tämä seuraavien viikkojen data tuo tullessaan. Mutta se, mikä tietenkin nousumarkkinaa on niin kuin vienyt koko ajan eteenpäin, on se, että yrityksellä on edelleenkin mennyt ihan hyvin. Eli nyt tuloskausi, kun on paketissa, niin nähtiin, että tulokset kasvoi kokonaisuutena melkein 10%. Se painottuu aika pitkälti vielä sinne niin kuin niihin suurimpiin yhtiöihin, mutta nyt myös se laajempi yritysjoukko pitkästä aikaa raportoi nousseesta tuloksesta viimeisen vuoden aikana. Ja se, mikä todella markkinaa on vetänyt tietenkin tässä niin kuin koko tämän nousumarkkinan ylöspäin, on käytännössä tämä kuvio. Eli toi katsoo eteenpäin katsovaa 12 kuukauden tulosennustetta SP500-yhtiöiltä. Ja se menee koko ajan vaan ylöspäin. Eli periaatteessa koko ajan odotetaan, että se tuloskasvu jatkuu. Toki tämä tulee nyt niin kuin analyytikoiden puolelta. Ja nyt kun ollaan tässä niin kuin kohta 2 vuotta kestäneessä nousumarkkinassa jo totuttu siihen, että mennään ylöspäin, yritykset tekee koko ajan kovempaa tulosta, niin kuten analyytikot seuraavat tietää, niin ne yleensä tuppaa ennustamaan sen tuloskasvun jatkumista tulevaisuuteenkin. Mutta kysymysmerkki on nyt, että vetääkö tämä heikko makro kuitenkin sen talouden niin kuin jonkunlaiseen kanveesiin, eli se tarkoittaa sitä, että yllättäen myös se tulokset tai tuloskasvu hidastuu, jopa kääntyy laskuun, ja niin kuin siinä vaiheessa saataisiin niin kuin muutos tähän trendiin siellä tuloksissa, joka aiheuttaisi sen, että myös osakkeet saadaan pikkasen isompaa dippiä. Ja aivan normaalisti kurkitaan meidän salkkuihin tälläkin viikolla, ja viime viikolla, kun meillä oli tuli punaiset salkut ja näytettiin vähän, että miten huonosti siellä on nyt mennyt viime aikoina, niin totta kai sinne kaiken näköistä tuloa nyt sitten tuli, ja täällä oli kaveri kysellyt, että kun sä oot myynyt sun salkun ennen odotettua pomppua, ja oot nyt sitten miinuksella, niin toki se ehkä sillain niin kuin oli harmi, että sä et ole nyt tässä pompussa ollut mukana, ja sitten sä oot loppujen lopuksi treidannut tässä jo vuosia tuolla salkulla, niin kyllä se niin kuin pitkässä juoksussa kumminkin, kun se on 100% se tuotto, niin ehkä tällainen niin kuin muutama virhe sinne tänne, niin kuin ehkä jopa vuoteenkin muutama virhe sattuu, ja silti voi olla ihan voitollinen. Kyllä, pitkän aikavälin tuotot on aika hyviä, mutta mä ajattelin vaan näyttää, että mitä olisi käynyt, jos mä en olisi myynyt siinä kohtaa, kun mä myin. Eli tosiaan noi mun myynnit on tehty
tuossa niin kuin kuun vaihteessa sekä kuun viimeinen päivä että tämän kuun ensimmäinen päivä, ja se osuu tuohon niin kuin nuolen kohdalle se tämän kuun ensimmäinen päivä. Eli jos mä en olisi myynyt ja tyhjennyt salkkua, niin mä olisin ollut aikamoisessa vuoristoradassa sen jälkeen tuossa. Eli jos aikoo minkäännäköistä riskienhallintaa käyttää siellä salkussa, niin jossain vaiheessa niin kuin se päätös siitä niin kuin positiosta luopumisesta pitää tehdä. Ottaen huomioon vielä, että ne positiot, mitä mulla oli salkussa, niin oli vielä hyvin tämmöisiä korkean beetan osakkeita, mikä tarkoittaa sitä, että ne heiluu vielä markkinaa enemmän. Ja ne tuli tonttiin todella rajusti tuossa 3 päivää kestäneessä laskussa, ja etenkin siinä niin kuin mustana maanantaina oli paljon teknologiaosakkeita ja tämän tyyppisiä osakkeita, jotka todella otti niin kuin pahasti köniin. Osa niistä on noussut niin plussalle niin kuin tähän päivään mennessä, mutta harva niistä olisi ollut plussalle edes siinä päivänä, kun tuo kommentti oli tehty, ja osa niistä on edelleenkin miinuksella suhteessa siihen, että kun myin ne tuossa kuun alussa. Eli mä keräsin tähän vielä niin kuin dataa siitä, eli tosiaankin tuo Max Drawdown kertoo siitä, että kuinka paljon nuo osakkeet olisi laskenut vielä siitä pisteestä, kun mä myin ne pois salkusta. Eli niin kuin näkyy, niin 7 osakkeesta 6 kappaletta olisi laskenut vähintään 15% vielä lisää, osa niin kuin selkeästi vielä sitäkin enemmän. Ja nyt taas, mistä niin kuin käytännössä eilen oltiin, tai eilisessä Closessa Jenkeissä oltiin, niin osa on edelleenkin miinuksella, osa on rajumminkin miinuksella. Okei, 2 on sitten plussalla jo, eli käytännössä Shopify ja DoorDash on omien tulosjulkistuksensa jälkeen, ja tuon vahvan pompun ansiosta, mikä tuolla markkinoilla on nähty, niin on tullut selkeästi plussaan puolelle. Mutta periaatteessa, että jos niin mitään riskienhallintaa meidän tuolla salkussa harrastaa, niin se olisi ollut aika ruman näköistä sitten, kun koko salkku olisi seuraavan käytännössä 2 päivän aikana tullut tämän verran niin nuo positiot alas siellä. Siellä olisi käytännössä kirjoittu uusia 10-lukuja niin uusiksi noissa miinusmerkkisissä tuotoissa vielä. Eli niin myös jälkikäteen voi sanoa, että se oli täysin oikea aika poistua markkinalta tuossa kohtaa, kun näki, että lähdetään laskemaan selkeästi noiden niin nopeampien liukuvien keskiarvoja alapuolelle ja markkina näyttää heikolta. Eli käytännössä niin kuin pysyn edelleenkin tuon myyntipäätökseni takana kyllä. Ja sitten toinen kysymys oli tosiaankin se, että minkä takia ei löydy enää samalla nimellä salkkua. Se löytyy sen takia uudella nimellä, että toi Titaanien taisto on ainakin toistaiseksi poissa kuvioista, että yksi meidän titaaneista pääsi eduskuntaan. Hyvä Martin, onnea sinne, ja sinne tarvitaankin pikkasen taloustietäjä kyllä tuonne eduskunnan puolelle. Joten salkku löytyy siis mun omalla nimellä tästä eteenpäin. Se on tuo täysin sama salkku, mitä ollaan seurattu jo yli 5 vuotta täällä Traders Clubin puolella. Ja omassa salkussa ei mitään muuveja. Eli käytännössä viime viikolla, kun mulla oli salkku tyhjä ja markkina oli pompannut jo vahvasti, en nähnyt niin kuin hyviä paikkoja lähteä ostamaan sen vahvan pompun jälkeen. En nähnyt myöskään hyviä syitä lähteä shorttaamaan siinä kohtaa. Odotellaan taas sitä, että niin kuin hyvän riskituottosuhteen tradeja näkyy tuolla markkinalla ennen kuin tehdään mitään liikkeitä. Miten sun salkku? Sullakaan ei mitään liikkeitä ole viimeisen viikon aikana, mutta oot jonkun verran sanonut tuosta pompusta ainakin kiinni sitten. Joo, onneksi kun on tämmöinen aika pitkälti long only salkku, niin onneksi nyt sitten on ollut salkussa jotain myös tämän pompun jälkeen, eikä tullut sitten hätäiltyä ja myytyä kaikkea sinne pohjille, koska sekin olisi voinut helposti tuossa käydä, kun paniikki iskee, mutta eipä tässä mitään se kummempaa. Samat laput edelleen salkussa, kaikki he tietää hyvin, että siellä on sitä uraanipainoa. Se on valunut ikävästi nyt tässä viime viikkoina alaspäin, ja siitä syystä sitten salkkukuvaajakin näyttää näin rumalta, mutta pelataan pitkää peliä. Mutta ei varmaan muuta kommentoitavaa näistä salkuista, ja samat vanhat tutut jälleen, eli pistä peukkua, pistä kanavaa tilaukseen, ja me saatiin iso liuta niitä fundakeisseja sinne viime videon kommenttikenttään, kun niitä pyydettiin. Kiitos niistä. Varmasti voidaan ainakin jotain ehkä katsotaan, vetäydytään kammioon vähän kurkistelemaan, mitä siellä oikein oli. Jaksoissa, joo. Just näin. Ja muistakaa pistää kommenttia ihan muutenkin vaan. Saa edelleen tulla pistää kritiikkiä, jos siltä tuntuu, ja me nähdään sitten ensi viikolla ihan normaalin tapaan. Hyviä tradeja. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.